Muistan kivet ja kaunot osatien. Mielessäni olin Henri Toivonen. Ralli oli pilten poikien. Hei! Hei! No niin, nyt alusta, nyt alusta. No niin, kaikki. Mä laitoin tuolle linkin. Tästä saatte katsoa sanat ja sanat. No niin, nyt aletaan laulaa. Kaikki laulaa. No niin, onko valmiissa? Onko valmiissa? Vuonna 86 meidän Sierra oli melkein uusi. Meidän Honda oli melkein uusi. Pajalla tahtas, mut sit takas. Pakkasi eväitä. Etelään. Niin, mut sit takas etelään. No niin, laittakaa nyt musiikkia. No niin, nyt kaikki, nyt kukaan ei skippaa. Ja tämä suuri mies ei laula. Ai, no niin, nyt laulakaa. Nyt ei ole no niin. Ei, se oli läppäs. No niin, laulakaa. Ai, sä äänittää. No niin, kaikki valmiita. No niin. Kesäkuu vuonna 86. Meidän Sierra oli melkein. Mut se pakkasi emältä. Istuin jo takaa penkillä, hymy korvissa voi köytettynä. Lauloin monta kaksista. Kukki kertoi, että sitä olin kersantti rokasta. En mä tuntunut mistään Kaikki laulaa. No niin, valmiina. Mitä? Okei. No, Varo. Nyt kaikki on varo. No niin, nyt lähtee. No niin, miten tää menee? Samppa, mä tipuin älleen aikas. Kahden häviön jälkeen. Mikä on tippu? Voitin taas. Ving. Ai niin, Wing, mä haluan tippua mun MM-rankissa, mutta pääsee pelaamaan.